Tseena ja tervetuloa taas vlogin pariin. Tämän päivän jaksossa aiheena on pelillistäminen. Meillä on täällä vieras, joka tietää tästä kaiken. Fredrik Ritscheniltä. Tervetuloa. Kiitos. Kiva, kun saatiin sut paikalle. Mikä pelillistäminen on? No pelillistäminen on termin aika uusi. Se on syntynyt noin 2011 Jenkeissä. Ja englannissa on totta kai gamification. Ja kyse on siitä, että miten saadaan esimerkiksi pelimekaniikkoja tai pelielementtejä hyväksi käyttäen niin luotua sellainen ympäristö, joka motivoi, aktivoi ja ohjaa ihmisiä jonkun palvelun parissa. Nimenomaan ei peliympäristössä, vaan peliympäristön ulkopuolella. Aivan. Ja tämä on varmaan tämmöinen asia, mistä usein on väärinkäsitys, että pelillistäminen olisi jotain niin tekemistä pelien kanssa, vaan se on nimenomaan päinvastoin. Se on just näin. Eli pelillistäminen ei siis ole peli, Angry Birds tai Pac-Man tai joku muu, vaan kyse on siitä, että käytetään hyväksi peleissä käytettyjä mekaniikkoja, niin kuin esimerkiksi top-listoja, saavutuksia tai vastaavia asioita, motivoimaan ihmisiä pysyä palvelun parissa, kuluttamaan palvelua enemmän ja mahdollisesti myös oppimaan palvelusta samalla. No onko palveluita, jotka toimii erityisen hyvin tällaisen pelillistämiseen? No mä sanoisin, että jos puhutaan ehkä enemmän aihealueista, niin lojaliteettipuolella, eli kun asiakassuhde markkinoinnissa toimii erinomaisesti aktivoimaan asiakkaita ja pitämään heidät tyytyväisinä, koska heitä palkitaan siitä aktiivisuudesta palvelun parissa. Aivan. Ja se on niin äärimmäisen tärkeää, mikä tehdään todella huonosti tällä hetkellä monessa palvelussa. Toinen hyvä esimerkki on opiskeleminen tai opettaminen tai vaikkapa myynnin edistäminen jossain organisaatiossa, jossa voidaan käyttää pelillistämistä hyväkseen, palkitsemaan hyvistä suorituksista ja motivoimaan, sanotaan nyt opiskelijaa, edistymään siinä opiskelussa ja pysymään sen sisällä ja mennä seuraavalle tasolle. Pelillistäminen on sinänsä vähän jännä termi, että mä itse en tykkää sitä hirveän paljon. Koska siis ongelma on mun mielestä siinä, että se nimenomaan se asioi siihen pelaamiseen liian paljon, kun se enemmän on kyse siitä, että ollaan yhdistetty erityyppisiä motivointi- ja aktivointitapoja yhden tämmöisen sateenvarjon alle, joka on siis tämä pelillistämissana. Mutta samallahan se kuitenkin on vähän niin kuin deittailu, että miten sä tuotat ihmisiä vastaan, tutustut niihin, arvostat heidän panosta palvelun parissa ja palkitset heitä siitä. Aivan. Niin siitä se on enemmän kyseessä. Peleissä vaan sattuu olemaan tosin hyvin mekaniikkoja, jotka monet osaa ja oppinut. Siksi se on ehkä tullut se termi sitä. Aivan. Voitko konkreettisesti kertoa vähän, että mitä Ritschen tekee pelillistämisen suhteen? Joo, no Ritschen erikoistuu siihen, että miten luodaan se, me konsultoidaan yrityksiä, että miten he luovat sellaisen ympäristön, jolla saadaan ihmisiä, nimenomaan just tämä, me ehkä puhutaan enemmän motivoimisesta just ja aktivoimisesta ja ohjauksesta, jota mä tässä nyt ehkä 5. kerran mainitsin tällä kertaa, mutta toiston oppimisen äiti. No kuitenkin, niin me mietitään sitä palvelua siltä kannalta, että miten voidaan parantaa sen palvelun lähestyttävyyttä ja palkitsemista, jolloin me, riippuen miten se palvelu on, me valitaan ne oikeat pelillistämisen elementit, että me luodaan ympäristö, että me saadaan se kokemus tehtyä. Eli mitä me tehdään tuolla, me luodaan se visuaalinen identiteetti, user interface, toimintalogiikat, pelimekaniikat, tai mikä mekaniikat, pelillistämismekaniikat halutaankin olla mukana siinä hommassa, niin tuodaan sinne mukaan. Ja tämmöisenä yhtenä pakettina, joka sitten... Eli käytännössä asiakas ei myöskään tarvitse oikeastaan mitään pohjatietoa pelillistämisestä, vaan te voitte tulla yrityksiä kertoa ja konsultoida. Kyllä, se on se, mitä me tehdään aina alkuvaiheessa ja tehdään mahdollisimman syvällisesti. Että varsinkin te, jotka olette digialalla mukana, niin valmisteleva työ ja että asiakas ja me ollaan samalla sivulla, saman pöydän ääressä, niin se on tosi tärkeää, että me ymmärretään, mitä me ollaan tekemässä. Siksi pelistä pitäisi meidän mielestä aina sitoutua hyvin vahvasti todellisiin business-mittareihin. Et vaikka me tehdään ehkä jotain hauskutuksia, jotain tehtäviä tai muita aktivointeja, me saa ihmisiä viettää aikaa sivustolla, niin kaikkien pitää yhdeltä ja toiselta ohjata ihmisiä myös tekemään palvelun kannalta oikeita asioita. Aivan. Toi Veikkaus Points on mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Ja sieltä on myöskin jonkun verran media tullut, että on ollut hyviä tuloksia.
Se on aika käsittämätöntä, että totta kai jonkinlainen hybris itsessään, niin aina uskoo, että tuo on tosi kova. Mutta onhan se on toiminut Jenkeissä tosi hyvin, ja nyt kun se Suomessakin on todennettu, että tämmöinen pelistäminen toimii, niin on se ihan mahtavaa. Ja näitä tuloksia on ollut, no suoraan sanottuna vielä tässä, jos Spaceballs on jälkeen tuttu, niin kuin ludicrous niin kuin numeroita saada aikaiseksi. Esimerkkinä, että jos meillä on nyt 120 000 asiakasta tällä hetkellä mukana, siis kaikki Veikkaus.fiin käyttäjät, rekisteröityneet käyttäjät pääsee tähän mukaan, nyt meillä on 120 000 niistä mukana, niin ne on tehnyt yhteensä per henkilö noin 50 erilaista tehtävää. Ne viettää todella paljon enemmän aikaa palvelun parissa kuin ehkä normaali käyttäjä. Ja muutenkin on äärimmäisen aktiivisia ja suhtautuu tosi positiivisesti tähän hommaan. Ja Veikkauksen kannaltahan on erikoinen keissi sillä tavalla, että mehän ei ohjata ihmisiä tai palkita pelaamisesta. Sitä ei Suomessa saa tehdä, ja hyvä niin. Mutta me ollaan vähän saatu tuotua Veikkauksen edunsaajuutta ja vastuullisuusteemaa, mikä heillä on ihan toisella tavalla esiin. Että jos ennen esimerkiksi on katsottu jotain edunsaajavideota, että varmaan suurin osa tiedot on olemassa Veikkauksen saitilla, ehkä sanotaan, valehdellaan nyt vaikka 50 kertaa kuukaudessa, niin nyt meillä on 5 000, 10 000, 30 000, jotka katsoo näitä eri juttuja. Ja se, mikä on jännä myös niin kuin pelistämisen kannalta, että monethan yritykset haluaa kysellä käyttäjiltä asioita, jotka on tärkeitä juttuja. Ja tiedätte kaikki, että kun on vastaa niin kuin näihin hommiin, ne on yleensä semmoinen, että ei hitto, en varmana vastaa. Mutta nyt kun meillä on pelistämisalusta, meillä on tehtävä, että hei, vastaa tähän kysymykseen, olet meille tärkeä tässä asiassa. Ja sua palkitaan pointseilla, että siitä, että sä vastaat tähän kyselyyn, niin me saadaan äärimmäisen paljon enemmän vastauksia ja hyviä sellaisia, mietittyjä. Koska ihminen on myös rakennettu sillä tavalla, että jos hän palkitaan jollain tavalla, niin sitten hän myös tekee vähän enemmän. Aivan. Niin se on eri intensiteetti siinä hommalla. Tämä on kyllä ollut tosi makea nähdä että noin hyviä tuloksia ja noin yllättävän niin kuin laajasti sitä on otettu vastaan. Kyllä. Hei, tuossa on se yksi juttu, mikä tuohon Veikkaus.point, se ylipäänsä pelistämiseen liittyy. Niin kun puhutaan palkitsemisesta, että kun on tämmöinen pelistetty loitettu ohjelma, niin yleensä meillä on joku palkitsemismekaniikka siinä mukana. Veikkaus.point se toimii sillä tavalla, että kun suoritat eri tehtäviä Veikkaus.fiissä, niin sä saat itse asiassa Veikkaus.pointseja. Ne on yhden tyyppisiä kredittejä, jos näin sanoa. Mutta nyt on täysin huomattu ja todettu, ja tämä on maailmallakin tutkittu asia, että ne palkitseminen, että sä saat leffaliput tai saat lunastaa itseäsi näin pointseille esimerkiksi leffalippuja tai jotain muuta etuja, niin se ei ole ollenkaan tärkein asia. Me puhutaan niin kuin SAPS-mallista, joka on Status, Access, Power and Only Then Stuff. Se tarkoittaa, että ihmisellä tärkein se status on niin kuin ykkönen. Niin just. Että mikä sun status on siinä palvelun sisällä, miten hyvä käyttäjä, miten edistynyt käyttäjä sä oot. Se on top-lista. No vähän näin, just näin. Esimerkiksi. Ja esimerkiksi sillä tavalla, tai joku taso, että sä saatat aloittelijana, sä siirryt niinku mestariksi ja sitten joku proksi ja guruksi sen jälkeen. Ja toisaalta miten muut näkee sun statuksen. Toinen on access. Ja access on sitä, että tämän Veikkaus.pointsilla annetaan mahdollisuus päästä mukaan semmoisiin juttuihin, mitkä muut ei ns. Pääse. Niin just, esimerkiksi tutustumaan johonkin uuteen asiaan ensimmäisenä. Joka siis samalla voidaan yhdistää siihen, että kun me halutaan sitä markkinointiviestiä eteenpäin, mutta kun se tulee eksklusiivisena näitä asioita, niin se koetaan arvokkaammaksi, koska se on vaan heille. Ja Power on taas se, että me aidosti halutaan, että ihmiset myös vaikuttaa sekä Veikkauksen toimintaan että Veikkaus.pointsin toimintaan. Ja otetaan vastaan ja pollataan heiltä usein, että mitä kuuluu, mikä meininki, onko tämä hyvä. Ja se on itsessään jo palkitsemista. Ja vasta sen jälkeen on tämä niin tavarat, leffaliput, YMS-asiat. Ja tämä on tärkeää muistaa niin pelistämisessä, kun paljon puhutaan, että jos verrataan vaikka johonkin plussajärjestelmään muuta, niin ehkä enää puhutaan silloin pointificationista, että sä saat pisteitä siitä, että sä ostat näitä asioita. Kun pelistäminen taas ei ole kyse siitä, vaan enemmän kyse siitä, että sua palkitaan sitä läsnäolosta. Sitten sä oot mukana, että sä oot aktiivinen, sun arvostuksesta niin sen asiassa. Aivan. Ja se on se iso ero ja se on se, mikä niin vetoo, että me saadaan pehmeillä jutuilla. Niin me välitetään susta. Me halutaan kun sun mielipide, että me saadaan aikaiseksi kovia tuloksia. Aivan. Mielenkiintoista. Tästä voisi varmaan keskustella vaikka kuinka paljon, mutta mulle tulee kuitenkin se ajatus tässä, että varmaan joku tuolla nyt miettii, että onpa mielenkiintoista ja pelillistäminen voisi olla varmaan tämmöinen, jota kiinnostaisi
ottaa jopa käyttöön ehkä johonkin palveluun, mitä on nyt tekemässä, niin onko sulla jotain vinkkejä antaa, onko se tapa, että palkataan Richeni? No totta kai se on ensimmäinen juttu, mitä ehdottomasti tehdään siinä, mutta se filosofia on pitkälti tästä, että aletaan oikeasti palvelun sisällä ja koko organismin sisällä välittämään siitä meidän asiakkaista. Me kerrotaan kollauksessa, kaikki kertoo, että joo me välitetään ja muuta, mutta on pelistä konkreettinen tapa palkita käyttäjä siitä, että he on mukana tämän palvelun kanssa, joka on meidän tärkein juttu. Mä väitän, että useimmissa sivustoilla ne sisältö ei ole tärkein, vaan käyttäjän interaktio sen sisällön kanssa. On sitä jakaminen, kommentointi tai muuta. Ja kun me sitä saadaan tehostettua palkitsemalla heitä, vaikka statuksella, että he on niin hyviä juttuja, niin se on se palvelu itsessään parantaa. Et se on niin filosofian muutos. Ja jos mitä vaan palvelu voisi sanoa, voisi lähteä pelillistämään. Tämä on kyse kuitenkin tämmöisestä, niin kuin sanoin, sateenvarjotermistä. Että miten lähestytään, miten se asiakaskohtaaminen tehdään paremmin. Ja mitä me siihen voidaan tarjota, totta kai on ne oikeat todennetut tavat, miten se tehdään. Mutta muutenhan tämä on keittiöpsykologiaa. jos sä oot mun kaveri, mä sanon sulle, että mä oon sun kaveri, niin sä et tuskin niin kun harmistut siitä, vaan tykkää, että mä oon hyvä jätkä. Ja siitähän tässä on paljon kyse. Että palvelun muodossa pyritään siihen, että me kerrotaan asiakkaille, että te meille tärkeitä. Joo. Hienoa. Lopetetaan siihen. Hei, kiitos kun sä pääsit mukaan. Kiitos, että te katsoitte tämän videon. Jos te tykkäsitte tästä sisällöstä, niin jättäkää peukkuu. Ja jos te tykkäätte tästä kanavasta, niin painakaa subscribe. Me nähdään taas ensi viikolla. Kiitos ja moro!